Elena tarkkana. Nyt mennään. Nyt mennään jo. Et ei jää oveen väliin. Tule Elena. Täytyy voi ostaa, kun tää on Nadifri. Meidän pitää mennä pois tuolta. Hongkong residence. Hongkong residence. Mihin mä menen? Laittaa vaan tohon väliin. Nyt meidän pitää etsiä. Ei, sinä saisit. Mikä? Tultiin Jakartasta. Kahdeksi.
Mennään nyt eka etsi se bussi. Mä en tiedä miten tässä nyt ostetaan tää lippu. Mennään bussilla.